Tervehdys! Oletteko panneet merkille, että tässähän ei pariin päivään ole kuulunut Britanniasta mitään hälyttäviä uutisia, josta tulee väkisinkin mieleen, että olisiko sittenkin kannattanut valita Rishi Sunak pääministeriksi heti kättelyssä ilman näitä tunnettuja kiemuroita. Tämähän saattaa peräti enteillä paluuta normaaliaikoihin. Ja niihin tosiaan palataan. Normaali aika koittaa sunnuntain vastaisena yönä, kun kelloja taas kerran siirretään. Ei siis uusi normaali, vaan se vanha normaali. Viime maanantaina moni kysyi, miksi liputetaan. No sehän oli YK:n muistopäivä. Muistattehan tuon kansainvälisen organisaation, jolla joskus muinoin oli tapana turvata rauhaa ja etsiä ratkaisuja kansainvälisiin kriiseihin. Eipä silti jonkinlaista rauhaa kaipaisivat myös kotimaan politiikan tantereet, sillä kukapa olisi uskonut, että hallitus uhkaa kaatua kaikkien pandemioiden ja sotien jälkeen metsänhoitoon. Vaan olisihan se tietysti komiaa tällainen politiikan ennallistaminen, sillä viimeksi maan hallitus on välikysymys äänestyksessä kaatunut vuonna 1958 ja kuinka ollakaan maataloustuloon ja viljan hintoihin. Ja jos menneitä oikein muistellaan, niin tässä on viime ajat pikkuisen ihmetelty Venäjän reserviläisten varustautumista Ukrainan sotaan, tai pikemminkin varustautumattomuutta. On tässä tietysti yli 80 vuotta väliä, mutta vuonna 1939 Suomella oli antaa isänmaan reserviläisille kokardi ja vyö. Tämä kuuluisa malli Cajander. Aika on toinen, mutta ei se aina helppoa ole ollut meilläkään. Ruotsissa on meren pohjasta paikallistettu kuuluisan Vaasalaivan sisaralus Eplet, joka sekin on siellä meren pohjassa ollut jo vuosisatoja. Ja nyt jännitetään oikeastaan enää sitä, että löytyykö Epletistäkin Vaasalaivan tapaan sukeltajien kouraan ensimmäisenä Paavo Nurmen patsas. Kaikkihan muistamme tuon kaikkien aikojen teekkarijäynän vuodelta 1961, kun Vaasalaivaan ennättivät merenpohjaan ensimmäisenä suomalaiset teekkarit ja veivät sen Paavo Nurmen patsaan sinne sitä odotellessa, tai pikemminkin jatkoa odotellessa. Tampereen Ilves teki siis kaikkien aikojen valmentajan vaihdostempun, eli suorastaan maailmanennätysmäisesti sarjan kärkipaikalla vaihtoi valmentajaa, ja sen jälkeen Ilves onkin hävinnyt 5 peliä putkeen ja päätynyt jääkiekon SM-liigassa sijalle 7. Tätä on ihmetelty, että kuinka tässä nyt näin oikein pääsi käymään, mutta eikö se niin mene, että valmentajan vaihdoksella yleensä tavoitellaan suunnanmuutosta. Ilves murisee.